Se on attentaatti. Kun näkee sut jonkun toisenkaan, jonkun vihamiehen, se on attentaatti. Kun tekee mieli mennä väliin, repii paita päältä, se on attentaatti. Kun tajuu sun dikkaavan jotain paskaa musaa on attentaatti. Vittu tää on mikä purssi seuraa. Jokainen on laulun arvoinen, toiset vaan enemmän kuin toiset. Vetolavi on ok, Teuvo Tulio on ok, Saarikoski on ok, ennen säkin olit ok. Attentaatti! Kun joku, joka oli niin ihanaa, rajoittaa sun vapautta, se on